helvetin hyvä tulos, vaikka mä en itse sanonkin. Olen lopputulokseen tyytyväinen. Palkoista vääntäminen, se oli se iso kysymys. No alkuun siinä puhuttiin 10 sentin päiväpalkasta ja kylmästä kyyristä, mutta mä sain neuvoteltua se 20 senttiä per päivä ja lämpimää käteen. Tosi kiva! Mä menen joka päivä viideltä tekemään lenkkareita! Suomen pitää pyrkiä olemaan paras ja meidän lapsemme ovat maailman motivoituneempia. Juu, kato, mäkin olen sanonut jo naapurin pennulle, että vittuksä äsin vesipyssyn leikin. Men töihin! Lapsissa on Suomen tulevaisuus ja nyt myös nykyisyys. Mut kyllä mulla moni lapsi sanonut, että kiitos Pasi. Sillai kai Pasi. Ja ne, jotka nyt ei osaa vielä puhua, niin he on sit heilutellut käsiä jokelella. Terveisiin enäpäiväkuvauksista, pehmeet touhuu. Kato häkämies, vanha rosolionottaja, millain muuten? No sillai kai. Me ollaan häksykaa tässä nyt niinku yhteisellä asialla ja me sanotaan se suoraan vakavasti tohon kameraan. Suomessa yksikään lapsi ei joudu töihin. Suomessa jokainen lapsi oppii lukemaan ja kirjoittamaan. Suomi on hyvä maa. No soivia pelejä voisi olla hiukan enempi, mutta pääasiassa niin meillä kaikilla on asiat aika piru hyvin. Tuolla kaukaisissa mais, olit sit lapsi tai aikuinen, niin sä saatat elää ihan tommosessa niinku maapäällisessä helvetissä. Siellä kenelläkään ei oo puolustaja eikä turvaverkkoa. Ei se kyllä toisaalta ole EK-kusipäitkään. No sä voit tolleen sanoa. No mä voin tämmösiä heitellä, kun mä oon niin söpö. Tiedättekö te muuten mitä yhteistä Suomelle ja Salmepasin mulkulle? No toi on kyllä aika vanha. No toinen niistä vaan seisoo. No nyt sä kyllä hiukan taisit sitä muuttaa. No mut teillä AY-liikkeessä, niin teillähän puhalletaan yhteen hiileen. Tai no, joku puhaltaa aamulla 1.6. Joo, mut häksy, sä et voi tommosia heitellä, me kaikki tiedetään, että miksi. Mut sanotaan tähän loppuun yhdessä vielä, että osallistun nenäpäivään. Tai tulee nenää.